Eskelisen Petri, terve. Tässä mä kuuntelen vähän Artisokan ja Rokon videoa. Sain luvan heiltä, että sitä saa käyttää. Tai ainakin Artisokalta, mutta kyllä Rokkokin on, mitä on nähnyt hänen videoitaan, niin ei kieltäytyisi tästä niin sanotusta kunniasta. Joo, eli jäätiin katkes nauhoitus, eli isättömyys tyttölasten perheissä. Eli tiedetään se, että isät erittää feromoneja, jotka rauhoittaa ensinnäkin lapsia. Ne kiukuttelee vähemmän, ne on vähemmän stressaantuneita. Moni äiti sanoo, että lapset on ollut ihan hirveitä ja heti kun iskä tulee kotiin, niin niistä tulee hellantelttuja ja tällainen. Mutta siis sitten kun katsotaan niin kuin tyttölasten kehitystä, puberteettiaikaa, niin ei ole hyväksi se, että kun ympäristössä on kaiken maailman soijaa ja bisfenoli Aata sun muuta, ja tytöt ruukaa tulla aikaisemmin puberteetti-ikään, niin se ei ole hyvä, että ne tulee joskus mitä 10-11-vuotiaana murrosikään, koska ne ei tee kovin järkeviä asioita 10-11-vuotiaana. Jos verrataan esimerkiksi kaikista hitaimpaa lisääntymistrategiaa esimerkiksi japanilaisiin tyttöihin, niin silloin kun Japani tavallaan rupesi aukeen länsimaille, niin tytöt tuli murrosikään joskus 17-18-vuotiaana, koska se oli niin rauhallinen ja tällainen kun arvostettiin ja oli käytöstavat, oli hyvä rakenne. Niin tos, mitä tulee tähän suomalaiseen yhteiskuntaan, niin käytöstapoja ja sitä hyvää rakennetta vähemmän löytyy. Ja sitten mitä on myös nähnyt tuolla kouluissa, niin on sitten se, että kaikki ei osaisi ottaa pallolla koppia. Niin kuin on sellaiset hienomotoriset taidot täysin hukassa. Ja sitten myös sitä, että jos joku on kiusattu tai muuta, niin ne on välitunnilla samassa paikassa ja se on vähän niin kuin sellainen piinapenkki, että mistä pitäisi päästä eteenpäin ja sitten kun sitä asiaa nostaa esille, niin ei siihen kukaan halua puuttua, vaan se on silleen, no tää vaan homma toimii näin, että on väliinputoajia, että kaikille tämä homma ei sovi, kun pitäisi enemmänkin rakentaa sellaista harmonista yhteenkuuluvaisuutta, yhteisöllisyyttä sun muuta, mutta sitten se jotenkin katsotaan vain sormien läpi sellainen käytös, mikä mun mielestä on aika säälittävää loppupeleissä. Mutta jatketaan, tässä oli tosi hyviä pointteja, että jos puhutaan siitä, että missä koulujärjestelmässä on menty pieleen, niin siinä on menty pieleen siinä niin kuin kulttuurin osalta. Että se rahoitus ja nämä hommat, niin ei se ole sieltä kiinni, se on ihan muualta kiinni. Ja oli vähän avioeroja sun muuta, kun taas sitten afrikkalaiset tytöt, joilla on kaikista nopein lisääntymistrategia, niin niillä on just kaikista vähiten perheen keskeistä vaikuttamista ja niillä on kaikista nopein lisääntymistrategia. Ja jos esimerkiksi isä puuttuu, niin se kertoo tämän lapsen niin kuin primitiiviselle mielelle, että miehet on kuollut, että hänen täytyy tulla aikaisin murrosikään, koska tässä voi henki lähteä. Tiedätkö, on äärimmäisen turvatonta ja on kiire, kun taas yksinhuoltaja äitien pojat, niin ne tulee myöhemmin murrosikään sen takia, että siellä ei ole kilpailevia uroksia. Eli ei ole mitään kiire tulla murrosikään. Ja pojalle se on tavallaan, se on kaksiteräinen miekka, mutta ei ole hyvä olla, tiedätkö, se vika jätkä, koska se jää pahdan pohjimmaiseksi koulun pihalla, jos se tulee viimeisenä murrosikään, koska murrosikä antaa aika paljon voimaa niin kuin nuorelle miehelle. Eli oli sitten tyttö tai poika, niin se ei ole ihan hyvä, tiedätkö, se yksinhuoltaja kasvattaja, vaikka se olisi kuinka hyvä, se ei voi muuttua niiksi miehen feromoneiksi. Ja se, kun ihan pientenkin lasten kasvatuksessa, niin isän rooli on paljon suurempi, mitä Freud sanoi. Freud oli sitä mieltä, että isällä ei ole mitään funktioa, tiedätkö, suunnilleen ekaan 10 vuoteen.
niin nykyään on todettu ihan eri lailla, eli pelkästään jo se läsnäolo rauhoittaa, mutta sitten on esimerkiksi leikkitekniikat on erilaisia, esimerkiksi isät heittelee ja tiedätkö, pyörittelee niitä lapsia ja roikottelee niitä näin, Tunnustan. niin se kehittää motorisia kykyjä tälle lapselle. Ja se tekee niin kuin kontaktista monimuotoisempaa, koska äitit yleensä vaan lällyttelee. Ja äidit, kun ne vuorovaikuttaa lasten kanssa, niin ne vaikka piirtää. Ne on tämmöisiä pöydän ympärillä tehtäviä aktiviteetteja usein. Piirretään tai leivotaan tai näin, kun taas isät sitten on enemmän ulkona, tiedätkö, ottaa mukaan tämmöisiin niin kuin erilaisiin tehtäviin. Eli se on vaikea äidin korvata näitä kaiken maailman nuotiontekohommia tai mitä nyt ikinä tekee. Niin tuohon vielä lisäisin sen, että kun mä oon itse pyörinyt yksinhuoltaja isänä noissa NS-Martta-kerhoissa, missä kaikki on sitten naisia, niin sit jos jotain sattuu vähän se, niin sitten alkaa sellainen kauhea itkeminen ja nyyhkyttäminen ja se, että voi nyt kun satutaan, niin itketään lasten mukana ja mä oon taas sitten oman poikani kanssa tottunut siihen, että nauretaan siihen. Että nauretaan kivulle. Että nyt vähän sattuu ja ha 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 ja jatketaan matkaa. Että miksi lähtee sellaiseen niin kuin nyyhkyttelyyn ja voivotteluun, että ei se vie niin kuin eteenpäin, vaan eteenpäin vie se, että sä teet lisää asioita ja meet eteenpäin, etkä jää niin kuin paikalle surkuttelemaan, vaan suunta eteenpäin, ei sinne, että voi, nyh. Se on ihan niin kuin toisarvoista. Heittelee palloa tai näin. Eli kiipeilee puissa. Niin, juoksee, riahuu. Eli se, niin kuin, se on kaikin puolin toi perheen rikkominen, niin se rikkoo myös mielen. Ja sitten sieltä tulee, ja aina kun se, että jos äiti on hysteerinen ja se on yksinhuoltaja, niin sillä lapsella on aika huono, kun aikaisemmin se oli usein niin, että jos vaikka isä oli alkoholisti, niin kuitenkin äiti oli selvinpäin ennen kuin naiset rupesivat ryyppäämään feminismin takia. Mutta jos on kaksi vanhempaa, niin ne vanhemmat myös valvoo toisiaan siitä, että miten siellä perheessä eletään. Eli tämä yksinhuoltajuuspommi on aikamoinen mielenterveydellinen ongelma ja tuottaa just sitä, tiedän esimerkiksi skitsofreenisen tyypin, jonka äiti oli paranoidiskitsofreenikko, niin aika vaikea ajatella, että voi lapsesta tulla terve, jos revittään keskellä yötä lapset sängystä, heitetään ne pihalle, kun on myrkyttänyt keksipaketin. Niin kuin, että kun se perhe on niin kaoottinen, se elämä, niin totta kai ne selviytymismekanismit on sitä luokkaa. No nyt. Sen verran tuohon pitää lisää, että periaatteessa koulustahan on tullut tällainen aika skitsofreeninen paikka. Että sä et saa sinne omia leivottuja tuotteita viedä, vaan kaikki pitää olla niinku valmiiksi kaupan paketissa. Ja sitten niitä voi uskaltaa avata, että muutenhan joku voisi niinku myrkyttää jonkun. Että tavallaan luodaan sellaista mielikuvaa, että kaikki on niinku aiheuttamassa pahaa, mikä ei ole kaupallisesti tuotettua. Et kaikki sellainen oma tuotanto sun muu on kiellettyä. Ja sitä ei haluta niin kuin koulun sun muissa piireissä edes nähdä, että sellainen niin kuin luottamus, yhteisöllisyys on niin kuin pikkuhiljaa hävitetty, että ei uskalleta niin kuin luottaa kanssakulkijaa, vaan kaikkea vähän niin kuin pitäisi epäillä, että joku on tuomassa sinne myrkkyä ja yrittää myrkyttää sut sillä ajatuksella ja omalla tekemisellä, että kaikki pitäisi olla tavallaan niin kuin valmiiksi ostettua, eikä sellaista, että se voisi itse tuottaa jotain hyvää. Että sellainen ajattelutapa halutaan niin kuin, karsinoida pois kokonaan. Se on sellainen sivuhuomio tähän.
Tämä on tämä on niin diippi aihe, ja tämä koskettaa niin kuin itseäkin tosi paljon. Ja tässä on niin kuin, me tehtiin ihan onnistuneita valintoja vaimoni kanssa mielestäni, että nyt, ja niin kuin tämmöinen kannustuspuhe niin kuin Steiner-koululle, niin Steiner-koulu esimerkiksi on semmoinen, että se perustuu ryhmäyttämiseen. Eli se porukka, mitkä sinne menee, voi olla jo päiväkodista lähtien, ne on ensimmäiset 8 vuotta, ne on sama opettaja, sama ryhmä, ja ne oppii sietämään toinen toista ja kaikkea. Niillä tulee turvallinen oppimisympäristö, ja niistä tulee hyvin luovia, koska sä oot luova silloin, jos sä saat olla vapautunut. Sun ei tarvitse koko ajan pelätä sitä, että joku rupeaa sua dissaamaan tai jotain muuta. Ja ne on niin kuin elinikäisiä ystävyyksiä tulee monesti tässä Steiner-pedagogisesta koulusta, ja se on niin kuin, suosittelen lämpöisesti. Eli meidän tytöthän kävi 3 ekaa vuotta Steiner-koulua, se onnistui tosi hyvin. Nyt ne on käynyt kotikoulua, ja taas tullaan siihen toiseen valintaan, mitä me vaimon kanssa tehtiin, oli lähteä tänne Meksikoon. Ja koska se Suomen mentaliteetti se on rikottu. Ja täällä me ei tavallaan tiedetty, että tämä on näin perhekeskeistä vielä täällä tämä touhu, mutta se on ollut meille semmoinen hyvä ratkaisu, ja meidän lapset saa nyt kokea sitä, sitä rakkaudellista ja tulla semmoisiksi meidän mielestä normaaleiksi lapsiksi, ja sitä kautta normaaliksi aikuisiksi ne ymmärtää, mihin asiat perustuu. Ja sitten taas tämmöiset tyypit, kun tässä vapausgenressä, niin sehän on monesti halutaan rakentaa just näitä yhteisöjä. Niin. Että sä voi siis nämä yhteisöt, nämä on ihan tuhotuomittuja pääsääntöisesti, koska ne ihmiset, jotka haluaa sitä, että ne pääsee mukaan johonkin yhteisöön, haluavat olla yhteisössä mukana ja haluaisivat elää semmoisessa, ja sitten siellä yhdessä sitten tehdään kaikki, ja toinen puolustaa toista, ja sitä yhteisöä puolustetaan, niin kuin sitä laumaa tavallaan puolustetaan, niin tämmöiset rikkinäiset yksilöt, jotka on tajunnut, että tässä maailmassa on jotain vikaa, mutta ne ei ole käynyt sitä omaa sisäistä polkua läpi, niin nehän rupeaa väkisinkin terrorisoimaan sen yhteisön kehittymismahdollisuuksia, koska ne haluaa vaikka nyt sitten päästä ryhmän johtajiksi siellä ilman minkäännäköisiä kykyjä tai johonkin. Eli ne ei sitten käy sitä ryhmäytymistä elämässään läpi, joten ne ei ymmärrä, mistä se ryhmätyminen tulee. Mutta väitän, että Steiner-porukat tai jotkut, mitä nämä on mikä se on se uskonnollinen lahko, mitkä ei sähköä käytä, mitä nämä? Amishit, niin mä en vertaa Steineria Amishiin, mutta siis idealla se, että että ne niin kuin oppii toimimaan yhteistyössä sen yhteisen hyvän puolesta, kun tässä kilpailuyhteiskunnassa, mihin meidät on laitettu, pakotettu mukaan tähän rat raceen, hamsteripyörään, niin sä et saa niitä kykyjä, millä sä pystyt rakentamaan yhteisön, jos et sä käy sitä itse läpi sitä niin kuin prosessia siellä päässä, minkä takia. Ja silloinkaan 1 tai 2 yksilöä jossain yhteisössä ei pysty sitä muuttamaan, jos suurin osa vielä ajattelee tämän kieroutuneen koulusta syötetyn, tarhasta syötetyn mentaliteetin läpi sitä, että miten se ryhmäytyminen tapahtuu, koska yhteisössähän se ryhmäytyminen tulisi olla se ajoa. Että jengi ymmärtää, miksi tehdään jotain yhteistyössä ja mitä se yhteistyö on. Että siitä on kaikille hyötyä. Niin. Kyllähän kyläkoulujen lakkauttaminen oli, että siis Suomessa silloin, vielä silloin mun ikäisillä oli nämä pienet kyläkoulut. Ja jos ajattelee, että tämä lapsi menee sinne 7-vuotiaana kääpiönä ja siellä on joku 5 opettajaa, ne on ne samat tyypit sen koko varhaislapsuuden, ne samat opettajat, ne opettajat tuntee perheet, ne tuntee henkilökohtaisesti opettajat. Ja ne samat oppilaat on esimerkiksi paljon helpompi luokassa, jossa on yhteisluokkia, on vaikka ekaluokkalaiset ja tokaluokkalaiset. Niin sä voit sanoa niille tokaluokkalaisille, että auta sä ekaluokkalaista, kun sä oot jo niin iso tyttö tai iso poika. Ja sitten se opettaa sitä, ja sitten seuraavana vuonna sä sanot sille ekaluokkalaiselle, joka on nyt tokalla, että auta sä nyt ekaluokkalaista, kun sä oot niin iso. Niin se opettaa niille se, että hei, mä oon oppinut tämän jo. Ne on hyviä opettajia, kun ne on itse oppinut sen vasta. Tiedätkö? Ja silloin ne oppii kantaa vastuuta. Nyt mä olin pieni, nyt mä olen iso, tiedätkö, näin. Ja
ne oppii vastuunkantoa ihan luonnollisesti, automaattisesti ilman mitään opetussuunnitelmaa sen enempää muuta kuin, että on eri luokkaisia ja sitten siellä voi olla 6-luokkalainen, joka katsoo, että ekaluokkalaista kiusataan, niin se on jo sitten iso, se menee sinne väliin. Mutta jos se menee tämmöiseen 1000 oppilaan helvetin kouluun, niin ei siellä keskitysleiriin, niin eihän siellä, niin kuin, sehän on koira syö koiran maailma siellä leikkikentällä sitten, kun siellä on 200 eri kansallisuutta, kaikki vihaa toisiaan. No, siis nämä just toimii luonnollisesti noissa. Mä muistan kyllä omankin kouluajan niin kuin, siellä Helsingin Vallilassa, niin sehän oli niin kuin, tavallaan ihan hyväkin koulu. Rikkinäiset perheet, paljon alkoholismia ja kaikkea tällaista, ja siellä oli, tässä tullaan myöhemmin siihen, minkä takia siinä on jotain hyviä puolia, oli siinä dog eat dog, että siellä tapellaan paljon, ja kovat on kovempia kuin... Niin mä oon kanssa lähtöisin vähän tuollaisessa samanlaiselta huudeelta, että siellä oli vähintään kerran kuukaudessa tappelu menossa. Ja se oli ihan normaalia silloin. Uusi vuosi jatkuu yläasteella jostain tammikuussa ja kesäkuuhun, että aina joku paukku räjähti jossain ja kerran yksi vessakin meinasi räjähtää sisään, mutta se on sitten toinen tarina erikseen. Mutta kumminkin, että mä oon vähän tuollaisesta Rokon kaltaisista lähtökohdista kotoisin. Että se mä haluaisin tässä tuoda esille. Ja ei se mikään niinku paras mahdollinen kasvuympäristö ole, mutta sen takia pitäisi vähän miettiä sitä, että kun esimerkiksi Aasiassa oppilaat haluaa opiskella ja täällä niin kuin Suomessa niin kuin ohjaajan ja opettajan suurin tehtävä on motivoida oppilaita oppimaan eikä niin kuin keskittyä itse opetukseen. Ja siinä on mun mielestä vähän pahasti menty metsään niin kuin lainsäädännöllisesti sun muuten, että opettajilta on otettu kaikki aseet pois. Silloin kun mä olin yläasteella, niin ei ollut mitenkään erikoista, että opettaja ottaa riveleistä kiinni ja pistää maahan. Ja niin kuin, tällainen oli ihan normi juttu. Ja nyt ei saa niin kuin, saisi kiroilla. Jos sä kiroilet, niin siitäkin tulee sanomista. Jos otat riveleistä kiinni, niin saat potkut niin kuin saman tien. Että sellainen niin kurja järjestys pitäisi niin kuin palauttaa kouluihin. Että ei siitä muuten tule mitään, jos siellä se muutama oppilas terrorisoi ja häiriköi koko luokkaa, että se pitäisi antaa kunnioittaa niitä oppilaita, jotka haluaa opiskella, eikä pelkästään sitten, että kunhan tämä yksi porukka saa pitää sirkusta yllä, niin sitten kaikki on hyvin. Että ei pitää miettiä sitä omaa tulevaisuutta ja omaa vastuuta ja vapautta. Että ei se auta, että annetaan jonkun terrorisoida ja niin kuin pistää se opetus seis ja sitten niinku, ei mikään ihme, että PISA-tulokset laskee, koska opettajat ei pääse opettaa ja ne joutuu keskittyä motivointiin ja järjestyksen ylläpitoon, kun se pääpaino pitäisi olla siinä opettamisessa loppupeleissä kuitenkin. Heikommat ja sitten osa niin kuin syrjäytyy tietysti myöhemmin ja kokee sen trauman, niin kuin mullakin on yksi parhaimmista ystävistä on pahasti joutunut tähän koulukiusauksen uhriksi, että kyllä se niin kuin näkyy, mutta siinä tavallaan mitellään siitä, että vaikka mä en usko tähän evoluutioteoriaan, mutta kuitenkin se, niin kuin se mitä se sanotaan, niin kuin se, että vahvimmat selviytyvät, niin siinä on kuitenkin jonkunnäköinen semmoinen tässä laitosjutussa, että kun sut laitetaan kilpailemaan, niin sitten susta voi kasvaa myös semmoinen, jos sun vaan se moraalinen kompassi on silti suora, kun sä nouset sinne niin kuin huipulle siellä, ja siinä järjestelmässä, mikä on se hyvin sairas tämmöinen niin kuin, dog eat dog tyyppinen, niin siitä voi olla hyötyä sulle myöhemmin myös. Joo, kyllähän susta tulee kova, se on niin taisteluun valmistautumista tavallaan. Niin, mitä tulee traumaan, niin semmoinen trauma vaan vahingoittaa sinua, josta sä et parantunut, että ne niin narsistit ja niin nehän johtuu siitä, että se trauma on jatkuvaa, eikä niistä ole parantunut. Että mäkin tunnen yhden motocross-kuljettajan, joka on ihan täyspäinen, ja jos ajatellaan, että kuka on kokenut paljon traumaa, että kun siitä on vaan, kuulemma, mä en itse näin, mutta se sanoi itse, että hänestä on vaan kahdenlaisia kuvia. Joko
hän on motocross-pyörän päällä tai hän on kipsissä. Ja sillä on murtunut niin kuin joka luu kropasta. Mutta se ei ole yhtään traumatisoitunut sen takia, että sillä on ollut hyvät vanhemmat, vaikka se kipu. Mutta auta armias, jos se olisi jätetty niiden vammojen kanssa yksin. Sitä ei olisi hoivattu ja sitä ei olisi autettu. Niin näistä traumoistahan olisi tullut aivan hirveitä traumoja. Ja sitten vielä, jos se hyökkää minuuteen, että se traumatisuus, esimerkiksi psykiatrit on huonoimpia kasvattajia maailmassa tilastollisesti, johtuu siitä, että kun ne ei hakkaa lapsiaan, mutta ne kontrolloi psykologisella analyysillä. Nyt sä olet tommonen, koska sä olet ton ikäinen, ne ei ymmärrä, että ne hyökkää sen lapsen minuuteen, tiedätkö, sinne syvälle sieluun. Niin ne paskoo sen, ja ne huomaa, että se on tosi tehokasta. Että mun ei tarvinnut lyödä, mutta mä sain lapsen täysin kontrolliin tällä. Alistettua. Sen takia, alistettua niin, että tämmöinen niin kuin, psykologinen analysointi, varsinkin jokin murrosikäiselle, joka niin kuin, tiedätkö, jo pystyy ymmärtämään näitä käsitteitä, niin voi olla todella tuhoavaa, jos se tulee omalta vanhemmalta. Välttämättä ne ei tajua. Sähän monesti näet ihmisillä sitäkin, miten ne vaikka kasvattaa koiraansa tai tälleen näin. Kun moni ihminen, joka ei koe sitä koiraa niin kuin elävänä olentona, että kokee, että se on niin kuin, tämä on minun perheessäni minun alapuolella ja täysin minun käskyvallan alla, ne hakkaa niitä. Ja ne ajattelee, kun ei se voi tehdä takaisin mitään ja tälleen, että tämä on ihan oikea tapa kasvattaa koiraa. Niin ei se niin kuin, sä ulkopuolisena, jos sä oot niin kuin kartalla tässä, niin kuin, miten maailma toimii, niin sä näet, että ei tässä on jotain pielessä. Että sä nykyään niin kuin enää sinänsä lyödä lapsiakaan. Jos niitä joskus on lyöty, niin siinä on ollut jonkunnäköinen looginen syy. Mutta niin kuin NS, mä en ole siis lyönyt enkä tule lyömään, mutta se, että sä niin kuin fyysisesti alistat jotain sinua heikommassa asemassa olevaa, niin se on päivän selvä, että siitä jää trauma. Ja ei se koira, jos sä sitä hakkaa, niin ei se sua kunnioita sen enempää. Se vaan pelkää sua. Tai lapsi, jos sä sitä niin kuin alistat tolleen noin, niin se pelkää sua. Mä väitän, että monet näistä eliittiperheistä, justiin eliitti on niin kuin negatiivinen termi käytännössä, mitä mä haen sillä, niin ne on just... Niin tossa löytyy sellainen aasinsilta siihen, että minkä takia sijaisia kohtaan ollaan niin aggressiivisia, että tavallaan se opettaja on henkisesti ottanut vallan siitä luokasta, eikä se ole antanut niinku tilaa henkisesti kasvaa ja olemaan kunnon ihminen, vaan se on lähtenyt oikopoluille ja sitten niinku henkisesti lähtenyt ottaa valtaa luokasta. Ja sitten kun tavallaan se isäntä tai se NS-koiran omistaja, jos nyt jotenkin voi koiraa vertaa niin kuin oppilaisiin, niin että siinä on samanlainen niin kuin psykologinen dynamiikka, että sitten kun se alistaja ja käskijä on poissa, niin sit koetaan vapautta. Mutta sitten missä se vastuu on sitten? Et kun sun pitäisi ottaa itsestä se vastuu, niin jos sitä vastuuta ja vapautta ei ole tarpeeksi annettu etukäteen, niin sit tapahtuu tällainen niin kuin, koiraefekti, että sitten niin kuin lähdetään kapinoimaan ja ollaan kuin ellun kanat sitten, ei kuunnella mitään, tehdään mitä lystää, valehdellaan ja päästään se tavallaan se sellainen patoutunut turhautuminen ja muu negatiivisuus esille silloin, kun se mun mielestä opettajan suuri tehtävä olisi kuitenkin opettaa ihminen ihmiseksi, eikä silleen, että nyt tässä luokassa minä olen Jumala ja te olette hiljaa. Vaan niin kuin kasvattaa oppilaat aikuisiksi, vastuuntuntoiseksi yksilöiksi. Käynyt ton koulun läpi, mistä sä puhuit, tai sitten tämän niin kuin fyysisen paskomisen, että sitten niistä tulee niitä sosiopaatteja, ja näin minut on kasvatettu, ja tämä on niin kuin oikein, vaikka siinä ei ole mitään, mitä ajatteleva ihminen näkee, että toi ei ole se tapa, millä tehdään hyvää jälkipolvea, mutta nämähän tätä maailmaa tuntuu pyörittävän. Kyllähän tuossa on tämä
ollaan tutkittu tällaisia perheitä, joissa ollaan niin kuin tosi rikkaita. Molemmat vanhemmat on tämmöisiä uraohjuksia, jotain toimitusjohtajia tai päälliköitä ja koko ajan töistä. Ja lapset asuu hienoissa kartanoissa, jätettynä, hyljättynä sinne yksi. Ja todennäköisesti on vain yksi lapsi, että jos seuraa edes sisaruksista. Niin, eikä vastuuta sitä kautta myöskään. Niin, ja tämä hylkääminen on niin traumaattista, että näillä on havaittu siis dissosiatiivista persoonallisuushäiriöä. Näillä lapsilla, kun ne on hylätty, ne on viety 6-kuukautisena hoitoon. Ja niitä on vaan, niillä ei ole minkäänlaista todellista kontaktia vanhempiin. Ne vanhemmat ei tunne sitä, ollut lastenhoitaja, todennäköisesti lapsi puhuu parempaa espanjaa kuin englantia, niin kuin nämä amerikkalaisia yleensä nämä esimerkkiperheet. Niin kuin, ja sitten voi olla 7 lastenhoitajaa. Niin kuin, että ei mitään pitkäkestoista suhdetta kehenkään vanhempaan, niin täysin psyyke, niin että ne loppujen lopuksi menee siihen DID:n, joka on se kaikista vihoviimeinen mielen suojautumiskeino niin kuin käytännössä kuolemalta. Ja se hylkääminen, esimerkiksi tiedetään, varsinkin niin kuin persoonallisuus ja nämä cluster B-vanhemmat, jos ne on sillä lailla kasvatettu, että ne ei niin kuin hakkaa niitä lapsiaan ihan niin kuin dissosiatiivisiksi, niin sitten on tämä proximal abandonment. Eli vaikka ollaan niin kuin, paikalla, niin ei olla läsnä. Joo. Eli se on, kun vanhemmat on itse persoonallisuushäiriöisiä, niin ne ei edes, vaikka ne haluaisi, niin ne ei osaa, tiedätkö, olla läsnä sille lapselle, että se lapsi tulee kuulluksi ja ymmärretyksi ja hyväksytyksi, koska jos se niin kun ensimmäisen 3 vuoden aikana se lapsi kokee, että sen äiti ei hyväksy sitä, niin ollaan jo aika syvissä vesissä niin kun tulevaisuuden kehityksen kannalta. Tämä 5 ekaa vuotta on niin tärkeitä, että kun tutkittiin Idi Aminin hirmuhallinnon alla kidutettuja aikuisia, jotka oli ollut jossain vankilassa, tiedätkö, suunnilleen naulattu seinään ja ruoskittu siellä, tiedätkö, poliittisena vankina, niin ne lapset, joilla oli ollut 5 ekaa vuotta onnellisesta perhe-elämää, molemmat vanhemmat, niin ne pysty toipumaan siitä kidutuksesta. Mutta jos siellä oli traumaa alle 3-vuotiaana tai alle 5-vuotiaana, niin onneksi olkoon vaan toipumisprosessien kanssa. Että yleensä ne sitten meni madon maille aika äkkiä. Tässä, kun tähän justiin, niin kuin, toi oli hyvä esimerkki. Joo, tuohon vaan kans törmännyt tuohon sama ilmiö, että paikalla, mutta ei läsnä. Et tavallaan, että sitä voisi verrata siihen, että opettaja on luokassa ja se lähtee vaan siihen omaan opetussysteemiin mukaan ja toteuttaa sitä, mutta sit se ei tavallaan läsnä, että se vaan niinku toteuttaa sitä paikallaoloa, mutta ei sit lähde niinku puuttumaan niihin häiriötekijöihin ja tuomaan luokkaa järjestystä ja motivoimaan oppilaita, että se niinku olisi liian monta roolia, mitä pitäisi vetää samaan aikaan. Et tavallaan se vaati sen, että siellä pitäisi olla se niinku järjestyksen valvoja, jolla olisi niinku laajat vapaudet sitten toteuttaa sitä järjestystä ja motivoida myös oppilaita ja sitten niinku pitäisi jo vähän aikaisemmassa vaiheessa jo luoda sellainen kulttuuri, että ei siellä koulussa nyt ihan turhan takia olla, vaan siellä ollaan oppimassa. Ja minkä takia siellä ollaan oppimassa, että tavallaan jokainen niin kuin ymmärtäisi, minkä takia puhalletaan yhteen hiileen. Eikä silleen, että nyt mulla on vähän huono olo, nyt en ole päässyt oppimaan ja huonot tulokset ei kiinnosta, niin sitten lyödään koko homma läskiksi, ei pelkästään omalta osalta, vaan myös koko luokan osalta aiheutetaan harmia niin kuin kaikille, eikä pelkästään omalle itselle. Niin siihen pitää saada sellainen kulttuurinen muutos. Että se ei auta enää, että siellä olisi 5 ohjaajaa tai 10 ohjaajaa, pari opettajaa.
missä se raja tulee vastaan, että se raha ei enää auta, vaan se pitää olla niin kuin kulttuurinen muutos. Että vaikka kuinka paljon sinne tunkisi rahaa, niin se ei tule muuttaa niitä peruspilareita ollenkaan. Että ne peruspilarit pitäisi korjata, eikä niin kuin, puuttua juuriongelmiin, eikä sitten lähteä yrittää niin kuin, rahalla paikata niin kuin, huonolla laastarilla sitten. Että se ei vaan tule toimii, vaan ainakin näin mä ajattelen. Esimerkki toi, hän nyt kuullutkaan. Se kännykkä. Mikä on Joo, se, mikä ottaa eniten huomiota ihmisiltä nykyään? Ja joo, pienten lasten vanhemmat kun katsoi, toki oli nämä maskitukset tietysti, se oli myös kunnon traumahoitoa joo. lapselle suoraan, että siitä saat. Mutta Ilmeet, tunteet pois kyllä. lapselta. Ja sitten on tämä kännykkä. Eli sä selaat sitä, Joo. sä oot niinku sun lapsen kanssa, se on niinku pieni lapsi. Sä oot sun kännykän kanssa, sä ajattelet, että se lapsi ei niinku yhtään, niinku ei se välitä, kun se on niin pieni vielä. Mutta tokihan se katsoo Niin. koko ajan sun ilmeitä. Se yrittää saada suhun kontaktia tälleen näin. Se ei osaa välttämättä edes puhua ja näin. Mutta sä katsot sitä puhelinta ja mietit, että kaikki on siellä hyvin, kun se on nyt hiljaa. Mutta eihän se, Joo. niinku, se vastavuoroisuus siitä häipyy kokonaan. Että jos sun lapsi sitten, kun se vähän pystyy liikkumaan tälleen, se tulee sanomaan, että me ollaan itse tehty tätä näin, niin täällä niin ihan tiedostaen jo pienestä pitäen, että se tulee puhumaan, mä oon katsonut kännykkää, mä laitan kännykän maahan, sen jälkeen katson tiukasti sitä ja kuuntelen, mitä asia on. Sitten kun se asia on käsitelty, niin sitten sanoo, että selvä, ja tälle on niin kuunneltu se, ja sitten laitetaan se kännykkä pois, tai otetaan se kännykkä takaisin, kun se lapsi on saanut sen huomioon. Eli se lapsi tarvii sen oikean huomion sillä vanhemmalta. Jos ei se saa sitä, ja sä vaan niin katsot sitä puhelinta ja ajattelet, että joo, mähän teen ihan hyvää duunia, kun lapsi on hiljaa. Niin se on karhupalvelus, ja sä et ole läsnä. Eli läsnäolo, paikallaolo on ihan eri asia kuin, kuunteleminen ja oikea läheisyys. Ja asioiden tekeminen yhdessä, että niin kuin tehdään joku todellinen. Aikanaanhan lapset oli pellolla mukana, ja sitten näissä maalla kasvaneet lapset, niillä on vähemmän allergioita, niillä on vähemmän stressiä, ja sen takia, että niiden isä ja äiti on kotona, ja vaikka se isä olisi pellolla koko päivän, se tietää, missä se on, jos sillä tulee joku asia hätä, niin se voi vaikka juosta sinne, tiedätkö, traktorin viereen kertomaan, ja tässähän oli semmoinen pieni hetki, kun oli nämä kännykät, joissa ei ollut älyttömät kännykät, ja lapset sai puhelimet, niin niillähän, tiedätkö, se kontakti vanhempaan, ne pystyy aina soittamaan. Tiedätkö, että se on aina niin kuin puhelimen päässä. Mutta sitten tuli nämä älypuhelimet ja Facebookit, ja sen jälkeen syntyvyys, kun tuli sosiaalinen media, niin tyttöjen kehonkuva meni aivan paskaksi, niiden sosiaalinen elämä meni paskaksi, parisuhteet meni paskaksi, niin kuin, lisääntyminen pysähtyi käytännössä silloin, kun tuli Facebook. Ja se, niin kuin, se pasko nuorten psyykkeen totaalisesti, niin kuin sosiaalinen media. Se teki saman, tiedätkö, valkoisille, mitä Cracky teki mustille teineille Harlemissa. Tämä on sellainen kohta, että tähän mä haluaisin niin kuin lopettaa tämän liven. Muutama jälkisana vaan omista havainnoista. Että, jos mä menen johonkin TikTok-profiiliin, niin mä katson, että minkälaisia kuvia siellä on. Että onko ne kaikki selfieitä, että siinä on se oma pärstä ekana, että on niinku tavallaan sellaiseen markkinamiehen vähän niinku narsistiseen maailmaan jo uppoutunut tai sellaiseen itsekeskeiseen oman kuvan katsomiseen. Vai löytyykö sieltä sitten sellaista kuvaa, joka näkyy niinku, että katsoo vähän niinku ulospäin maailmaa, että ei pelkästään katso niinku sisälle tai niinku halua näyttää omaa naamansa, vaan myös osaa katsoa sinne ulospäin, että mitä sieltä muualta löytyy. Että ei ole tavallaan fiksaantunut sellaiseen yhteen kohtaan, vaan löytää sitten sen sisäisen jutun, että sekin on hyvä, että on muutama selfie siellä. Että ei ole pelkästään suuntautunut ulos, mutta ei se, että ei ole pelkästään suuntautunut sisälle ja omaan naamansa, vaan että on sellainen
niin kuin hyvä balanssi siinä, että sä vähän niin kuin tutkiskelet itseäsi, mutta myös havainnoit maailmaa, että on sellainen hyvä balanssi siinä, että ei tee pelkästään joko tai. Et mulla oli se, että mä ainakin pitkälti olin keskittynyt enemmän niin kuin havainnoimaan maailmaa, mutta en sitten tavallaan niin kuin keskittynyt siihen omaan habitukseen niin paljon, niin ää, aina sitä oppii vanhemmalla kielellä kaikkea, että löytää sellainen sopivan balanssin niihin, että pitää katsoa myös itseä ja rakastaa itseä, että voi rakastaa sitä muutakin maailmaa. Se on sellainen hyvä havainto ja mahdollisuus onnistua sitten pidemmälläkin aikavälillä. Mutta näihin mä nyt tällä kertaa lopettelen, että ei mitään muuta kuin hyvää jatkoa. Ja olkaahan kunnolla siellä sitten.